Moi! Se on Matajas täällä ensimmäisen videon parissa ja tänään mä kerron teille, miten mulle kuuluu nyt. Ja mä kerron, mikä on Matajas-kanavan idea. Ja mä kerron teille vähän, että mitä asioita tulee nyt tulevaisuudessa ja miten tullaan tekemään. Ja mä kerron vähän kuulumisia ja näin. Lähdetään itse asian pariin, niin tosiaan siitä on, kun mä epävirallisesti lopetin noin 4 vuotta. Mä en oikeastaan koskaan ilmoittanut, että nyt mä lopetan YouTubettamisen tai että mä aloitan mitenkään erityisesti niinku taukoa. Se vaan niinku jäi. Kaikki muut asiat jo ohi. Oikeastaan ideat oli ollut tosi kauan olemattomia. Tuntuu, että niinku kaikki junnos paikallaan ja että ehkä oli hyvä aika tehdä jotain muuta. Harrastuksena koulunkäynnin ohella ja näin. Ja silloin oltiin vielä jotain 17-vuotiaita, 16-vuotiaita, nuoria junioreita, niin sanotusti, tai nuoria kavereita. Nyt ollaan 19 ja puolen vuoden päästä täytetään itse asiassa 20. Ja siitä tulee sitten, että mitä tää ikä nyt sitten tuottaakaan, niin esimerkiksi varusmiespalvelus tulee vähän tätä YouTubettamista jossain vaiheessa rajoittamaan tässä tulevan vuoden aikana. Mutta nautitaan nyt tää ensimmäinen puolisko vuodesta aina tästä uudesta vuodesta ja mun kanavan 10V-vuodesta ihan perusarjessa. Ja tosiaan mitä mulle kuuluu nykyään? No tosiaan mä oon sen 19. Käyn lukioon. Jos mä joskus on sanonut, että mä lukioon menis, niin nyt se on muuttunut. Ei tullut Amista, meikästä tuli lukio, mutta ei siitä sen enempää. Kaikki tietää, miten lukiokonsepti toimii. Joo, seuraan edelleen kerhoa tuolla taustalla nähtävissä. Tuulolan jäädytyspaita. Jääkiekko on yhä iso osa elämää sille, että mä niinku seuraan niitä pelejä paljon. Parta on vähän päässyt kertymään. Tää mun puolesta haukkua lyttyyn. Eipä semmoiselle ei kiinnosta. Ajelen kun ajelen ja miten tykkään sitä pitää. Mutta joo, nyt vähän siihen kanavan tulevaisuuteen. Tarkoitus olisi niin kuin lähteä tekemään taas videoita, mutta vähän paremmalla ja editoidummalla meiningillä. Mä tosiaan oon hankkinut nyt viimeisimpänä mun setappiin päivityksenä tommosen Elgato Game Capture Neon, eli tämmöten, jolla mä pystyn tallentamaan niin kuin videokuvaa suoraan tuolta tietokoneelta, tai siis pleikkarilta, tietokoneeseen, jolloin se tarkoittaa sitä, että mä pystyn sitä pelivideokuvaa ottaa mun tietokoneen muistista, käsitellä sitä editointisoftalla. Se on silleen, että se ei pikselöidy siinä välissä, kun mä kuvaan sen pleikkarilla, laitan sen piilotetuksi YouTubeen, lataan sen koneelle, jossa se kärsii laadullisesti tosi paljon, ja se on rajattu kuvausaika, mitä sä voit tehdä sillä konsolilla. Se on sen joku tunti vai en mä tiedä, onko se PS5 nyt sitten joku 3 tuntia, kun en oo kokeillut tosiaan PS5 tallennusohjelmaa. Mutta tosiaan Elgatolla mä pystyn myös striimaamaan paljon paremmin, pystyn striimaamaan samanaikaisesti, että mä saatan vaikka ensin pelata tietokoneella vaikka esimerkiksi Raftia tai peliä nimeltä Supermarket Together, joka on vähän niin kuin Supermarket Simulatorin online-versio, missä sä voit pitää supermarketia kavereiden kanssa. Joka on siis ollut mulla nyt listalla, että tätäkin striimataan plus Raftia striimataan joskus mun kavereiden kanssa. Mutta esimerkiksi nyt mä pystyn vaikka striimailemaan Raftia siinä tunnin 2 kaverin kanssa tietokoneella. Sitten mä siirryn pleikkarilla vaikka striimaan NRI tai FIFA tai Spider-Man-pelejä. Esimerkiksi nyt yksi Spider-Man niin striimaus kautta Let's Play olisi tarkoituksena. Eli samalla kun mä striimaan, niin mä pyrin siihen, että mä myös tallentaisin sen striimin tietokoneelle ja sitten editoisin siitä niin kuin sarjan YouTubeen siitä tälleen AgeSpeaks-meiningillä, tai siis AidPlays-meiningillä, että sehän tekee pelisarjoja paljon, että se striimaa ne ja sitten se vaan ottaa ne striimit, leikkaa ne silleen niin kuin osiin ja julkaisee ne sitten sinne YouTubeen niin kuin one by one.
Ja luultavastikin striimaamaan tuun Twitchiin. Ja mä pyrin linkkaamaan Twitchin tohon deskiin. Ja sen lisäksi mulla on Instagram, Matajas Official siellä. Se voi käydä seuraamassa, sinne tulee mun postauksia tähän YouTubeen liittyen. Ja mä myös oon tehnyt nyt rap-musiikkia Matajas nimellä Spottariin. Niitä saa käydä kuuntelemassa, ei ole pakko käydä kuuntelemassa. Ne on semmoista aika keskitasosta. Vähän hakuisessa välillä rytmit ja näin, mutta se on niin sanotusti ollut se harrastus YouTuben jälkeen, mitä mä oon tehnyt pitkälti nämä vuodet tässä. Ollut vähän silleen, että ei ole ollut välttämättä jossain välissä harrastusta. Sitten on ollut niin kuin tullut toi musiikki, jota mä oon tehnyt sen 3 vuotta about. 2 vuotta. En ole varma, ihan jompikumpi. Mutta kuitenkin, sille EP-verran on tullut jo tehtyä ja siihen vielä, no melkein levyllisen verran biisejä löytyy, että 11 biisiä on julkaissut ja on feattiä ja on ihan basic yksin biisejä ja näin. Joo. Tosiaan striimit tulee jatkossa Twitchiin, ei enää YouTubeen niin kuin aikana, eikä ne jää pyöriin tänne semmoitteena 3 tunnin tallenteina, vaan ne tulee tänne, jos siellä on jotain kiinnostavaa, ne tulee tänne leikattuna pätkinä. Kuten esimerkiksi, tämä voisi kuvailla tätä mun takaisin tuloa silleen, että tämä kanava tulee olemaan vähän niinku, ei yhtä laadukas kuin ESPX, mutta niinku ESPXin 3 kanavaa aina niinku together, koska ESPXillä on se, missä se kuvaa vlogeja. Mä tuun kuvaa jotain vlogeja, en nyt liikaa. Lähinnä ehkä, kuten mä oon mun tonne kuvaukseen laittanut, kanavakuvaukseen, että analyysin, ehkä jotain jääkiekkotyyppistä, semmoista niin kuin mun näkökulmasta analysoituu jääkiekkojuttua, niin kuin pinnalla olevia uutisia tai miten seurat on menestynyt tässä kauden aikana, koska mä kuitenkin paljon seurailen lätkää, sille ei tiedä aika hyvin, ketä pelaa missäkin, millä numerolla ja tälleen, miten ne on pärjännyt tähän mennessä ja näin. Että tiedän paljon jääkiekosta, mutta en ehkä ole paras asiantuntija tai analyytisoija siihen. Ja pahoittelusta tämä kamera välillä vähän heilahtaa. Se on tosiaan mun sähköpienon päällä tällä hetkellä, joka on vähän huojuvalla alustalla tai telineessä, niin älkää välittäkö siitä tarinasta. Mä pyrin sitä välillä stabiloimaan. Pieni huojunta sinne tänne. Ei nyt entä Suvipuistossa olla, mutta joo. Ja tuun striimaamaan varmaan pitkälti niitä pelejä, mitä huvittaa. Luultavasti tietokoneella ehkä joskus jotain roolipelistriimejä GTA VRPstä. Sitten tiettaripelejä, eri pelejä. Ja saa ehdottaa niinku sarjoja, pelejä. Ja sitten mä vähän katselen, onko ne mahdollisia jossain vaiheessa tehdä. Että niinku, ja näin. Ja nyt jos ajatellaan lyhyen ajan tavoitteella katsoa, niin tavoite on vaan, että saadaan jengille tämä YouTube-sisältö silleen, että piristäisi jonkun päivää edes. Ja ehkä semmoinen niin kuin tosi pitkän matkan tavoite on, jos joskus sen 1000 tilaajaa saisi täytä, että se nyt olisi hienoa. Mä sitä aikanaan yritin sen, mitä aktiiviaika oli sen 6 vuotta. Tästä 10 vuodesta, mitä mun kanava nyt niin kuin ns. Täyttää. Ja mä en tiedä, tuleeko tänä vuonna niin kuin sitten kesällä jotain spessuvideoita vai ei siinä 10 vuoden paikkeilla. Katsotaan sitten lähempänä sitä, mutta nyt en tiedä. Nyt en tiedä tosiaan, mutta eipä mulla oikeastaan muuta, että katsotaan mitä tää YouTube kertoo tullessaan. Hei. Jos kiinnostuitte, niin pistäkää tilausnappi pohjaan. Se löytyy tuttuun tapaan tuolta alhaalta. Jos tykkäsit videosta, paina tykkäystä. Ja käy ihmeessä ottamassa tuolta alhaalta mun somet ja Twitch haltuun. Nähdään tulevissa videoissa ja striimeissä ja muualla somessa. Moi!